Itse edustan ehdottomasti esimiestyössä johtamisessa tätä näkökulmaa, että johtajuus on jaettua. Se on ryhmän sisäinen työnjako. Ja kun se toimii hyvin, niin esimies ja johtaja ottaa oman johtamisvastuunsa, mutta myös ne ryhmäläiset on sitä johtamistekemistä. Ihan niin kuin missä tahansa valmennustilanteessa te teette mun kanssa sen, miten syvälle me päästään tähän aiheeseen. Kukaan puhuva pää edestä ei voi sitä tehdä. Esimies johtaa tunteita ja ryhmän ilmapiiriä. Eli tämä, mikä nyt tulee läpi vähän kaikessa, että ne mitä on ennen pidetty pehmeinä juttuna, näitä tunnejuttuja, ne onkin työpaikalla ne kaikkein kovimmat asiat. Esimiehen ja työntekijän välinen valtasuhde on epäsymmetrinen ja se on hyvä huomioida. Sitä ei kannata korostaa, mutta todeta, että minkälainen se todellisuudessa on. Tästä johtuu, että esimiehet muuten luottaa alaisiinsa enemmän kuin alaiset esimiehiinsä. Eli työ on vaan rakennettu niin, että esimiehillä on paljon tällaisia kontrollin keinoja, he voi vaikuttaa toisten työsuhteisiin ja niin edelleen. Tässä kirjassani Luja luottamus, niin mä oon käsitellyt luottamuksen rakentamista työntekijän näkökulmasta, mitä hän tekee, koska työntekijähän ei koskaan tee vaan asioita suhteessa esimieheensä, vaan hän tekee ne, mitä tekee, niin kaikille työkavereilleen. Eli se, mitä työntekijä tekee. Esimerkkinä esimerkiksi sellainen, täällä on jotain sparrauskysymyksiä työntekijälle. Mitä jos työpaikalle tulisi nyt tämmöinen uusi, tuore työntekijä, tulisi vaikka jostain koulusta ja olisi ihan oikeasti ensimmäinen työpaikka. Ja tämä uusi henkilö lähtisi katsomaan sinusta mallia, että millä lailla tuo ihminen tekee työtä. Niin tulisiko muuten sellainen työkaveri, jonka itse haluat tehdä töitä? Semmoinen testauskysymys. Sitten esimiehille on vähän käyttökelpoistanut tätä tietysti oman väitökseni tuottamaa pohjamateriaalia. Täällä on semmoinen 7 askeleen ohjelma, miten voi vahvistaa luottamusta.